Jos tulee valituksi europarlamenttiin, niin siellä oot kiinni aika pitkän aikaa. Mitkä on ne asiat, joita sä haluat siellä viedä eteenpäin? Kiitoksia Maria. Tosiaan muutama viikko sitten niin minulle aukeni mahdollisuus asettautua ehdolle Euroopan parlamenttiin. Minulla on 5 vuoden kokemus Euroopan unionin alueiden komiteasta, joka edustaa EU-lainsäädäntötyössä Euroopan kuntia ja alueita. Kuntia ja alueita on yhteensä Euroopassa 90 000 ja me annamme aina sitten näihin tuleviin direktiiveihin lausuntoja ja kannanottoja. Voisi kuvitella, että mitäpä se EU ja Bryssel vaikuttaa tavallisen järvenpääläisen tai janakkalalaisen arkeen, mutta itse asiassa siellä Brysselissä se lainsäädäntö noin 2/3 niin vaikuttaa meille tänne kuntiin, vaikkapa tänne Helsinkiin. Mä itse olen ollut siellä koulutus- ja tutkimusvaliokunnassa ja toinen on ollut tämmöinen aluekehitys, eli kaupunkipolitiikkaa, raideliikennettä, satamat, lentokentät ja myöskin tietysti sitten nämä koulutukseen liittyvät asiat niin ovat minulle tuttuja. Eli näitä asioita lähden sinne myöskin sitten viemään eteenpäin ja tietysti parlamentti luo erilaista lainsäädäntöä myös muillakin saroilla, mutta nämä mä luulen, että ovat minulle kaikista lähellä sydäntä. Eli hyvinvointipalvelut, joita järjestetään meitä lähellä, kuntalaisia, meitä suomalaisia, ja pyrin siihen, että jatkossakin niin hyvinvointipalvelut järjestetään täällä omassa kotikunnassa, eikä Brysseli niihin hirveästi nyt sitten saa vaikuttaa. Kiitos Anne. Sitten otetaan